Ja tervehdys kaikille. Mä olen Ville Westerinen, valmentautumisen tukiyksikön päällikkö ja urheilufysiologian asiantuntija täällä KIHUssa. Ja on tänään tarkoitus puhua hirmu tärkeästä aiheesta, eli unesta. Ilman sitähän ihminen ei tule toimeen, ei myöskään urheilija. Nykypäivä haastaa laadukasta unta vähän enemmän ehkä kuin aikaisemmin. Meillä on paljon erilaisia tekijöitä, mikä saattaa häiritä sitä unta ja tutkimuksia on urheilijoiden unesta ja semmoinen yleinen sanoma on siinä se, että urheilijat nukkuu vähemmän kuin mitä tällaiset yleiset suositukset on. Eli siinä olisi kyllä niin kuin parannettavaa. Ja mulla on tänään tarkastelun alla tämmöinen aika tuore tutkimus viime vuodelta arvokisatason urheilijoista, jotka oli valmistautumassa Tokion olympialaisiin. Eli tämmöinen italialainen tutkimusryhmä julkaissut tutkimuksen unesta ja päiväunikäyttäytymisestä ja sitten siinä tehtiin tämmöinen unihygieniatutkimus ja sitten tarkasteltiin, että mitä vaikutuksia sillä oli näihin yleisurheilijoihin 21, kun he Tokioon valmistautuivat. Ja jos mennään tarkemmin tähän tutkimuksen tarkoitukseen, niin siinä siis oli tarkoitus kuvata yöunta, päiväaikaista päiväunikäyttäytymistä näillä huippuyleisurheilijoilla ja erityisesti oli tarkoitus arvioida eroja unessa mies- ja naisurheilijoiden välillä ja sitten sitä tarkastella, että onko eri yleisurheilulajien kesken eroja siinä unikäyttäytymisessä ja sitten toisaalta arvioida unen hygieniatoimenpiteiden vaikutusta sitten siihen unen laatuun ja määrään ja pystytäänkö sitä niin kuin parantamaan sitä urheilijoiden unta. Ja sitten kolmas oli tämä päiväunikäyttäytymisen kuvaaminen, minkälaista se näillä urheilijoilla on. Ja tässä oli tutkittavina 16 olympiatason yleisurheilijaa, 8 miestä, 8 naista. Siinä oli eri yleisurheilulajeista, oli kestävyyslajeista, pikajuoksusta, nopeusteholajeista ja pystyttiin tekemään sitten arvioida myöskin näistä lajien välisistä eroista. Ja tässä niin mitattiin unta ja arvioitiin kauden alussa tai harjoituskaudella ja sitten toinen mittauspiste oli sitten kisakaudella. Ja unta rekisteröitiin unipäiväkirjalla ja sitten tämmöisellä aktigrafie-mittarilla, mikä siis laitetaan ranteeseen ja seuraa liikettä ja sen perusteella sitten arvioi sitä unta. Ja tuossa on oikeastaan ne kaikki muuttujat, mitä unesta määritettiin, eli nukkumaan menoaikaa, heräämisaikaa, kokonaisuniaikaa, nukahtamisviivettä, unen tehokkuutta, joka siis kuvaa sitä, että kuinka paljon on unessa siitä kokonaisajasta, jolloin on siinä vuoteessa. Ja sitten tarkasteltiin sitä, että kuinka paljon nukahtamisen jälkeen on hereillä yön aikana, eli kuvaa sitä unen laatua, ja sitten päiväuniaika ja sitten vielä subjektiivinen unen laatu, eli 0, tosi huono, 10, täydellinen. Ja jokainen urheilija mittasi vähintään 10 yötä ennen sitä kisakautta ja kauden aikana. Yhteensä yli 700 yötä on analysoitu ja sen lisäksi niin määritettiin urheilijan kronotyyppi, eli onko tämmöinen aamuvirkku vai iltavirkku vai jotakin siltä väliltä. Ja sitten tässä oli tämä interventio, jolla pyrittiin siis parantamaan urheilijan unta. Eli alkumittausten jälkeen urheilijoille pidettiin tunnin henkilökohtainen unikoulutus,
jonka jälkeen urheilija saa alkumittausten unidataan pohjautuen yksilölliset ohjeistukset, eli tavoitteena kokonaisuniajan lisääminen, unen säännöllisyys, että menisi samoihin aikoihin nukkumaan ja herää samoihin aikoihin. Tavoitteena myös vähentää sitä nukahtamisviivettä. Sitten unen tai nukkumisympäristön parantaminen, päiväunien hallinta oli yhtenä tavoitteena ja harjoitteluun tässä niin kuin ei tehty muutoksia tämän 3 viikon aikana. Eli se pyrittiin niin kuin vakioimaan, että se ei selitä näitä muutoksia. Ja sitten se intervention jälkeen vielä oli toinen tämmöinen henkilökohtainen keskustelu asiantuntijan kanssa, joka sitten piti myös tämän koulutuksen. Ja tuossa vielä on ne, mitä siinä koulutuksessa, mitä asioita urheilijan kanssa käytiin läpi. Eli juurikin liittyen siihen, että tähän milloin menee nukkumaan, eli menee siinä kohtaa nukkumaan vasta kun väsyttää ja että ne nukkumaanmenojat on säännöllisiä ja herää samoihin aikoihin aamulla ja tuossa myöskin, että välttää niin kuin päiväunia, jos mahdollista, että se parantaisi sitä kautta sitten unen laatua ja että sänky olisi vain nukkumiseen tarkoitettu ja pitäisi välttää kofeiinituotteita, alkoholia, tupakointia tai nikotiinituotteita ja sitten välttää kovaa tehosta harjoittelua ennen nukkumaan menoa. Ja sitten on se unihygienia ja se ympäristö, että se olisi mahdollisimman rauhallinen ja riittävän viileä. Vähän samaan tyyliin kuin luolamieskaudella luolissa olosuhteilla, että on pimeätä ja viileää. Siinä näitä asioita he siis kävi yksilöllisesti läpi ja ohjeisti sitten näitä urheilijoita siinä nukkumisessa. Ja jos me katsotaan tuloksia sitten, niin siinä on eroteltu ensinnäkin naiset ja miehet. Ja tuossa ehkä niin kuin oleellista on kokonaisuniaika, joka on keskimäärin vähän yli 7 tuntia. Naisilla vähän enemmän kuin miehillä. Sitten tulee unen tehokkuus. Se on myös naisilla parempi. 92% siitä vuoteessaoloajasta on nukkumista, kun miehillä se on 89%. Ja myös nukahtamisviive naisilla on pienempi 7 minuuttia verrattuna sitten miehiin 19 minuuttia. Eli eroja on ja nämähän on aika linjassa niin kuin aikaisemman tutkimuksen pohjalta, että miehillä on enemmän tekemistä tuon unen kanssa kyllä. Tuo hereilläoloaika niin kuin sen yön aikana, niin siinä ei ollut eroja, että se oli 25 minuuttia keskimäärin. Ja myöskään subjektiivisessa tuntemuksessa niin ei ollut eroja. Ja jos sitten katsotaan kestävyys, juoksu verrattuna sitten näihin nopeusteholajien urheilijoihin, niin kestävyysjuoksijat menee jonkun verran aikaisemmin nukkumaan, mutta herää myös aikaisemmin. Ja kokonaisuniaika se on aika samalla tasolla, mutta se missä on eroja, niin nopeusteholajien urheilijoilla parempi unen tehokkuus ja lyhyempi sitten nukahtamisviive. Siinä semmoiset niin kuin isoimmat erot, mitä näissä oli havaittavissa. Sitten tässä vielä lisää tuloksia ja tässä nyt on se interventio, eli T0 on se baseline-mittaus ja sitten T1 on sen 3 viikon intervention jälkeen, kun he noudatti näitä koulutuksessa oppimia asioita ja tuossa on siis kaikki nämä analysoidut yöt ja tuo vaaka musta viiva on keskiarvo ja sitten nuo punaiset katkoviivat on näitä National Sleep Foundationin
raja-arvoja ja siellä on sitten nuo tasot, milloin on hyvä ja milloin on huono. Mutta tuossa unen tehokkuudessa huomataan, että siinä ei ole muutosta tämän intervention aikana ja se on jo hyvällä tasolla näillä urheilijoilla. Nukahtamisviive, se on lyhentynyt tämän intervention seurauksena, eli se on parantanut sitä. Urheilijat nukahtanut nopeammin, sekin on hyvällä tasolla kyllä ollut lähtötilanteessa. Ja sitten kun katsotaan kokonaisuniaikaa, siinä on jonkun verran tekemistä, eli täällä on suosituksena 9 tuntia ja tuo keskiarvo on selvästi alle ja niin kuin tuossa näkee, siellä on vain muutamia öitä, mitkä tavoittaa nuo suositukset. Ja tässä on myös tilastollisesti merkitsevä muutos tässä intervention aikana, eli kokonaisuniaika on lisääntynyt. Hereilläoloajassa siinä ei muutoksia, se on ihan hyvällä tasolla ja tietenkin tuo kokonaisuniaika tulee siitä, että urheilijat mennyt intervention jälkeen ja aikaisemmin nukkumaan ja sitten herännyt vähän myöhemmin. Eli siinä suurin muutos, nukahtamisviive ja kokonaisuniaika, jota on saatu tuolla interventiolla parannettua. Päiväunet. 33% näistä analysoidista vuorokausista sisälsi päiväunia. Ja on ennen niin 33% baseline-mittauksissa, 31% sitten loppumittauksissa ja aloitettu tuossa 2:30 jälkeen alkumittauksissa ja vartti yli 2 tai 17 yli 2 iltapäivällä, eli sitä on saatu vähän aikaisemmin tai siirretty aikaisemmaksi ja kesto on ollut keskimäärin 47-48 minuuttia. Näissä ei muutoksia ole merkitsevästi tapahtunut, kun katsottu koko porukkaa. Mutta miehillä päiväunia on ollut enemmän kuin naisurheilijoilla tässä baseline-mittauksissa, mutta sitten siinä on käynyt käytännössä niin, että miehillä ne on vähentynyt päiväunet ja naisurheilijoilla sitten lisääntynyt. Ja varmasti siinä on tämä ohjeistuskoulutus ollut sellainen, että kun se on yksilöllisesti niin kun tarpeiden mukaan suunniteltu, niin osalla se varmasti on ollut ohjeistuskin, että välttää päiväunia, jotta sitten työllä nukkuu paremmin ja sitten toisaalta osalla voi olla, että onkin lisätty sit myös päiväunia, jotta se kokonaisunimäärä lisääntyy. Ja tässä on myöskin jonkun verran eroja sitten urheilijoiden välillä. Toki tässä pitää huomioida, että N on aika pieni kokonaismäärä 16 ja kun se jakaa näille eri lajeille, niin se on aika pieni, mutta keskimatkan juoksijoilla ei ole lainkaan päiväunia tällä porukalla ollut ja sitten pitkän matkan juoksijoilla on aika isolla osalla. Yes. Ja päähavainnot siis, että naisurheilijoilla parempi unen laatu, määrä, aikaisempi nukkumaanmenoaika ja harvemmin päiväunia kuin miehillä. Eli erityisesti miesurheilijoiden kannattaa keskittyä parantamaan ja lisäämään unta, jotta se sitten tavoittaa nämä suositukset, mitä on. Ja pitkän matkan juoksijat nukkuu tässä aineistossa niin useammin päiväunia, että heillä oli alhaisempi unen laatu verrattuna nopeusteholajien ja heillä myös aikaisemmat nukkumaanmenoajat ja heräämisajat. Ja mitä tällä unikoulutuksella nyt saatiin sitten, niin se oli keskeinen havainto, että sillä pystyttiin lisäämään unen määrää ja sitten lyhentämään nukahtamisviivettä. Sitten pohdintaa, niin se on ensinnäkin niin kuin tärkeä ymmärtää, miten laaja-alaisesti sillä unella on vaikutusta urheilijaan. Tuossa on joitakin asioita, mihin se vaikuttaa, paljon varmasti muitakin tekijöitä, mutta
sillä on vaikutusta ihan suorituskykyä edistäviin tekijöihin, muun muassa reaktioaikaan, tarkkuuteen, voimantuottoon, kestävyyssuorituskyvyn, kognitiivisiin toimintoihin. Nämä tutkimukset on tietenkin asetelmaltaan sellaisia, että siellä on joko selkeästi aiheutettu univajetta tai sitten ollut tämmöisiä interventioita, että kun sitä on parannettu, mitä vaikutuksia sillä sitten onkaan saatu. Se tiedetään myös, että palautumista edistäviin tekijöihin on vaikutusta ihan siis oleellinen tekijä palautumisen ja kokonaiskuormituksen hallinnan kannalta, että muun muassa aivojen palautumisiin, immuunijärjestelmään, hermoston aineenvaihdunnollisiin tekijöihin ja sitä kautta niin kuin aika monelta kantilta edistää sitä palautumista. Ja myöskin on tutkimuksia siitä, että vähentää riskejä erilaisiin sairauksiin ja myöskin ihan niin kuin vaikutusta vammaherkkyyteen on todettu yksittäisissä tutkimuksissa. Ja tässähän nämä urheilijat valmistautuivat siis Tokio-olympialaisiin ja noin yleisesti voi todeta, että unenlaatumäärä ei ollut niin kuin optimitasolla, eli ei täyttänyt niitä suosituksia, mitä urheilijoille on asetettu, mikä yleisesti on siellä 8-9 tuntia, kovin harjoittelevilla jopa enemmän. Tässä tutkimuksessa oli vähän yli 7 tuntia ja se on aika laaja semmoinen review-artikkeli, niin siinä muistaakseni se oli 6,7 tuntia keskimäärin, mitä urheilijat nukkuu. Eli jää selkeästi alle. Ja tässäkin niin tämän tutkimuksen alussa niin 3 luokiteltiin huonosti nukkuviksi, joilla oli siis jonkunlaisia niin ongelmia tai haasteita se unen kanssa, eli unen tehokkuus oli heikko ja jäi alle 7 tuntiin se todellinen uniaika. Ja ei mitenkään siis poikkeava näistä muista tutkimuksista. Eli tekemistä tällä saralla riittää, ja jos puhutaan, että mitä se niin kuin huippu-urheilijan elämä vaatii, niin se ehdottomasti vaatii sitä, että myöskin tähän uneen kiinnitetään paremmin huomioon. Ja mä en ainakaan tiedä, että meillä niin kuin Suomen huippu-urheilijoista olisi vastaavaa tutkimusta. Se olisi tietenkin ihan mielenkiintoinen, että millä tavalla se täällä Suomessa on. Ja tämän pohjalta niin vaikuttaa siis kyllä hyvin vahvasti sille, että valmentaja-asiantuntijoiden tulee antaa yksilöllistä tukea urheilijoille heidän päivittäisen unikäyttäytymisen edistämiseksi. Että kyllä sillä niin kuin vaikutusta saadaan, että tässäkin se oli yksilöllistä ja mä en tiedä, että totta kai se yleinen tietouskin edistää varmasti asiaa, mutta kyllä se varmasti huipputason urheilijoilla pitäisi olla aika yksilöllistä, että mitä sitten kannattaa tehdä. Mutta mä ainakin ajattelen, että nukkuminen on ylivoimaisesti helpoin tapa edistää urheilijan kehittymistä kuin se, että aika syvällä ollaan monesti niin kuin harjoittelussa pienissä detaljitasoasioissa, mutta se, että jos nukkumalla sä pystyt kehittymään paremmin, niin mun mielestä siihen kannattaa kyllä panostaa. Sitten vielä loppuun vähän unen seurannasta mittaamisesta, että urheilijoilla monesti on kelloja ranteessa tai sormuksia, jotka osaltaan niin kuin antaa dataa nukkumisesta, ja se tuli samalla myös vastaan tämmöinen tuore tutkimus näistä erilaisista laitteista, mitä suositellaan eri tilanteissa, että tietenkin tämmöinen kultainen standardi on polysomnografia, jossa mitataan aivojen sähköistä aktiivisuutta, mutta se ei ehkä ihan vielä ole kauhean tämmöinen kenttäkelpoinen menetelmä, vaikka näitäkin laitteita on. Mutta sitten nämä rannemittarit, niin se on hyvä tiedostaa, että kaikista halvimmat ehkä ei ole niin kauhean luotettavia, ja tuossa tuo keskimmäinen mittauslaitteet niin on ehkä semmoinen urheilijoille suositeltavat käyttökelpoisimmat menetelmät, jotka aika luotettavasti kuitenkin kertoo jotakin siitä unesta, ehkä ihan kaikkea ei kovin luotettavasti, mitä ne antaa ulos. Ja sen takia se on niin kuin oleellista ymmärtää näiden unimittareiden
vahvuuksia ja heikkouksia. Et kun siellä monesti nämä antaa muun muassa uniluokituksia ja perustuen liikkeeseen tai sydämen mittaamiseen, niin sitähän ei voi kuin arvioida, ja se on suuntaa antava, joka välillä voi heittää ja välillä voi heittää enemmän tai välillä voi pitää paikkansa. Mutta tuossa mä oon listannut niitä asioita, mitä yleisesti niin ajatellaan, että ne mittaa aika hyvin ja mitkä on tärkeitä. Eli se unen kokonaiskesto, säännöllisyys, että ne nukkumaan ja heräämisajat olisi mahdollisimman vakio. Ja sitten joku muuttaa unen laadusta, että yleensä se on se unen tehokkuus, joka kuvaa sitä, että kuinka paljon sillä heräilee tai kuinka laadukasta se on. Tai sitten ihan yksinkertaisesti se voi myös olla subjektiivinen tuntemus, kuinka on nukkunut, kuinka on kokee nukkuneensa ja seurata niitä. Monissa harjoituspäiväkirjoissakin tämmöinen kysymys on, ja se on sille on syynsä, miksi se siellä on. Että siitä saa sitä isompaa trendiä kuitenkin, että ne yksittäiset yöt ei niinkään ole tässä niin tärkeitä, että varmasti niitä öitä aina silloin tällöin tulee, jolloin on jo heikompaa, mutta noin isossa kuvassa se trendit on tärkeimpiä asioita. Ja se on tietenkin aika usein tullut kysymys, että pitääkö sitä nyt oikeasti mitata, että miten nukkuu, niin se on ainakin tärkeää ymmärtää sitä omaa nukkumiskäyttäytymistä, ja monia se voi helpottaa, että saa niin kuin oman tuntemuksen lisäksi sitä objektiivista tuntemusta tai objektiivista mittaria siihen kylkeen täydentämään niitä omia tuntemuksiaan. Et se on ehkä semmoinen, se univajekin, jos se kroonistuu, niin sitä ei ehkä huomaakaan, on vähän semmoisessa pikku sumuussa ikään kuin elää, ja tämmöiset mittarit voi niin kuin herättää sitten tulkitsemaan sitä omaa unta. Mutta se on toki todettava, että siinä voidaan mennä vähän ylikin tässä unen mittaamisessa, että se voi osaltaan alkaa myös häiritsemään unta ja alkaa tulla stressiä jo siitä, että kun mittarit näyttää huonolta, niin ei se siinäkään varmasti sitten enää ole tarkoituksenmukaista. Eli ei pakollista, mutta jos se edistää sitä omaa ymmärrystä siitä unin käyttäytymisestä ja haluaa niin kuin tarkastella näitä tiettyjä asioita, mitkä on oleellisia, niin siinä kohtaa varmasti siitä voi hyötyä saada. Ja sitten lopuksi tällainen listaus vielä näistä tärkeistä asioista unen kannalta. Ja kyllähän se hyvä uni, se valmistetaan päivän aikana ja lähtien siitä, että arvostaa unta ja antaa sille riittävästi aikaa. Se on tosi tärkeää, että tuossa on lista näistä asioista, mitkä itse asiassa aika samoja kuin tämän tutkimuksen interventiossa, että Tuomo on koonnut kestävyysharjoittelukirjaa, joka kollegojen kanssa kirjoitettiin tuossa reilu vuosi sitten siihen palautuminen ja siihen vaikuttavat tekijät -osioon. Ja toinen semmoinen hyvä juttu, tutkimus on tuo Walls et al. Tämmöinen review-juttu urheilijoiden unesta, ja se on myöskin tämmöinen konsensus lausuma ja suositukset urheilijoiden uneen, ja tuo on vapaasti saatavilla. Kannattaa tutustua siihen, jos aihe enemmän kiinnostaa. Siinä on käyty myöskin näitä riskitekijöitä, mitä yleisesti urheilijoilla on, ja annettu selkeitä suosituksia urheilijaunesta ja mitä tekijöitä sitä kannattaa sitten ottaa huomioon. Kiitos.